Mulla on ollut aina paljon unelmia. Mä lähdin Amerikkaan jo poikasena. Musta tuli gold miner Rocky Mountainsilta. Mä olin Lucky. Sitten mä lähdin Teksasiin ja sijoitin mun pesämunan oil-bisnekseen. Se lähti rullaamaan ihan okei. Mulla on aina ollut onnea raha-asioissa. Mutta ei rakkaudessa. On mulla morsiamia ollut. Mutta en ole saanut omia lapsia. Siksi mä tulin takaisin Suomeen kartoittamaan mun laaja suku, etsimään mun perillisiä, joille mä voisin jättää mun koko omaisuuden.